water, shadows dance in the dim light, searching for a little solace in the chaos we call life. Unraveling the thread of moments, chasing dreams like fading sparks. Can we stand? We're never broken, with the fire ignite in the dark. So we'll but rise against the night and let our voices fill the sky. Hyvää huomenta. Tänään ja tässä jaksossa ollaan Cagliarissa, Sardiniassa, ja tultiin tänne Sisiliasta laivalla. Cagliari on Sardinian pääkaupunki, ja jos nyt suurin piirtein oikein muistan, niin täällä oli noin 150 000 asukasta, ja kokonaisuudessaan Sardinian saarella taisi olla 1,7 miljoonaa asukasta. Ja tää on nyt taas jälleen, olisiko 3. päivä Sardiniassa, Cagliarissa, ja olen toistaiseksi viihtynyt ihan todella hyvin. Ja Cagliari on varsinkin sääolosuhteiltaan hyvin paljon miellyttävämpi kuin varsinkin kuin Palermo, mutta se, miksi täällä Cagliarissa on ihmisen hyvä olla, vaikka täällä siis lämpötilat on korkeammalla kuin noissa muissa kaupungeissa ja aurinko on aika pahtava, myös täälläkin, niin täällä käy tosi kova tuuli. Eli Cagliari, kun on niin tässä sataman kupeessa meren rannalla, niin tuulee todella kovaa, niin se todellakin tekee paljon, eikä ole niin kuin ihan jatkuvasti sellainen kauhea hikivanna tuolla selässä, vaan jopa tuntuu ihan silleen inhimilliseltä. Niin se on ollut aika ihanaa. Ja tässä on tullut käytyä nyt vähän beachillä ja sitten semmoisella turrejuna-ajelulla tässä Cagliarin keskustassa näitä tärkeimpiä nähtävyyksiä. Ja se, mikä mut ainakin yllätti Cagliarissa, niin tämä ei, niin kuin vaikka muut kaupungit, niin tämä ei ole tosiaankaan tasainen, vaan tämä on enemmänkin niin kuin mäkeä kohti mennään, mitä syvemmälle tuonne keskustaan ja sisämaahan mennään. Kello on nyt 11.44 ja tämän jakson haasteen, tämän aamun haasteen vastaanottaminen on mennyt pikkusen myöhemmäksi kuin noissa aikaisemmissa jaksoissa, koska tässä on ollut vähän aamusta pyykkihommia. Huomenna jatkuu taas matka eteenpäin Sardiniassa ja oli nyt pyykkäysmahdollisuus, niin se täytyy ehdottomasti käyttää hyödyksi, kun on vaan rajallinen määrä noita matkatavaroita, eikä sitten tiedä, että milloin pääsee seuraavan kerran pyykkäämään ihan pyykkikoneella. Okei, mä oon nyt pölissyt tässä ihan riittävästi ja on ehdottomasti aika ottaa tämän päivän haaste vastaan. Kääks! Noihin edellisiin haasteisiin on kyllä ollut silleen todella tyytyväinen. Ne on ehdottomasti antanut perspektiiviä, erilaista perspektiiviä muun muassa Sisiliaan, kuin mitä ehkä olisi muuten tullut ajatelleeksi ja katsottua sellaisesta erilaisesta näkökulmasta asioita, kun mitä ei sitten välttämättä tosiaan tulisi ajatelleeksi. Niin, katsotaan, mitä Cagliarin haaste meille lupaa. Activating AI. Tracing the salt. Find 3 different places where salt is visible or tangible: the sea, food, nature. From each place, collect a physical memory, for example, a photo, a description, an observation. At the end, create the story of salt. What does it symbolize for you today? Restriction. No phone map. Navigate only by following signs, asking people, or using your intuition. Time limit. 6 hours. AI helps. 3. Ei kyllä yhtään osaa odottaa, mitä näitä haasteita toi tekoäly tosiaankin antaa. Ja tää oli kyllä ehdottomasti randomein nyt haaste toistaiseksi, mitä tuolta nyt tuli. No siis sinällänsä saatan niin kun
saatan arvata, että miksi juuri Cagliarissa nyt tuli tällainen suolaan viittaava haaste. Sattumoisin keskustelin eilen tämän mun Airbnb-hostin kanssa ja hän sitten kertoi mulle, tai kun sanoin hänelle, että olin nähnyt tuolla ohimennen flamingoja pussista nopeasti, kun olin menossa rannalle. Ja hän sitten kertoi mulle, että joo, että ne tykkää asua siellä, että siellä on semmoinen rauhoitettu alue, missä on siis vanhoja tällaisia suolankeruualtaita. Ja Cagliarissa on siis aikoinaan ollut hyvin suurikin suolatuotanto ja on siis tänäkin päivänä, mutta hieman eri tavalla kuin silloin aikaisemmin. Että tuolla on hyvän matkan päässä suolatehdas, johon mua olisi siis hirveästi kiinnostanut mennä käymään. Siellä järjestetään sellaisia kierroksia, opastettuja kierroksia, mutta sinne pääseminen ilman autoa on melkoisen haastavaa, niin se nyt jäi sitten toiseen kertaan. Mutta tosiaan niin tämä hosti kertoi mulle, että siellä on tosiaan niitä vanhoja suola-altaita, missä on siis niinku verkkoihin tai tällaisiin niinku altaisiin merivettä kerätty, ja sitten kun se merivesi on sieltä haihtunut, niin sitten sieltä on kerätty sitten ne suolat, ja nämä flamingot tykkää olla siellä sen takia, koska siellä alueella elää myös paljon katkarapuja. Ja nämä flamingot syö sitten näitä katkarapuja ruuakseen, ja se on itse asiassa myös se syy, miksi flamingojen väri on tollainen vaaleanpunainen, koska ne katkaravut, mitä ne syö, niin niiden sisältämät karotenoidit sitten tekee tämän flamingojen vaaleanpunaisen värin. Se oli aika hurja juttu, en ollut kuullut tästä aikoinaan, kun Cagliarissa on ollut suurin piirtein Italian niin kuin ainut suolan tuotanto, ja kaikkien muiden Italiassa on täytynyt maksaa veroa siitä suolasta, että jos he on halunneet sitten suolaa ostaa Cagliarista, niin sitten moni on tehnyt sitä, että he on varta vasten matkustaneet Cagliariin ja laittaneet suurin piirtein matkalaukut täyteen suolaa, koska täällä he on saaneet ostaa sitä verovapaasti itselleen ja sitten on vieneet matkalaukullisia suolaa kotiinsa. Ja tämä, että miksi tämä oli niin älyttömän hauska juttu mielestäni, että jos miettii vaikka Suomen ja Viron välistä tätä viinaturismia, niin siellähän tosiaan käydään massoittain, raahataan niitä alkoholijuomia sieltä Suomeen, koska ne on siellä niin paljon edullisempia, niin jotenkin näin tässä välillisesti sellaista samanlaista symboliikkaa, että kun suola on ollut Cagliarissa verovapaata, niin sitten tänne on massoittain tehnyt suolaturismia. Eli yllättäen 3 merkkiä täytyy taas kerätä. Ja tämän haasteen kyllä niin kuin erityinen vaikeus on nyt toi, että ei saa käyttää karttaa, vaan että täytyy niin kuin sitten muilla avuin pyrkiä suunnistamaan. Onneksi tämä nyt on jo kolmas päivä täällä Cagliarissa, niin pikkusen tietää jo niitä suuntia, että minne mennä ja mitä tehdä, mutta onhan toi nyt silti, siis saatan päätyä oikeasti kyllä niin kuin minne vaan, että siinä on sellaista todella vahvaa itsensä epämukavuusalueelle asettamista, että täytyy vaan luottaa siihen omaan suuntavaistoon ja siihen, että kyllä mä ne reitit sitten löydän ja toivoa vaan parasta, että mä en päädy mihinkään 5 kilometrin päähän kaupungin ulkopuolelle ja kuka tietää, mitä siellä sitten voi odottaa. Mutta 6 tuntia aikaa suorittaa jälleen tuttuun tapaan sekä 3 AI-apua käytettävissä. Lähdetään suorittaa. Valerie? See? I was wondering, could you show me from the map as we were talking last night? So where should I go in order to see the flamingos properly? Yes. Wait. Go Google Map. Actually, I can't go to Google Map because it's kind of like today's episode's thing that I cannot use the map from my phone. Oh. So maybe you have the paper map.
Oh, no. I don't think that's okay. But there is the map over there. Yeah, but it doesn't show. Okay, basically. Just in a big picture. Okay. Okay, so basically here there is a bus stop called Idrovora. It's somewhere here, and when you get down from it, you cross the road, and there is the entrance from the park, Okay. and then you walk under the sun. Okay. Cool. You want an umbrella for this one? No, it's okay. Kysyin siis Valerilta tarkennusta siitä, että missä tarkalleen ottaen ne flamingot siellä olikaan siellä vanhoilla suola-altailla. Ja siinä tuli jo ensimmäinen haaste, kun Valeri olisi halunnut näyttää se mulle Google Mapsista ja sitten hänen puhelimen Google Mapsista, mutta eihän se nyt käy päinsä. Ei kai se nyt ollut niin hirveästi huijausta, että katsottiin sitten ihan paperisesta perinteisestä kartasta. Mutta tosiaan ajatus, että lähdetään sinne vanhoille suola-altaille ja käydään katsomassa siellä flamingoja, koska mielestäni se on yksi suora niin kuin suolan merkki. Tai olisiko se nyt sitten mahdollisesti se luonto tai sitten se meri, voi pohtia tätä siellä paikan päällä vähän tarkemmin. Mutta nyt käydään ostaa bussiliput, että päästään perille. Hello, can I get 2 single tickets for bus? Thank you. Of course, please. Nyt meillä on bussiliput ja tossa itse asiassa taitaakin olla meidän bussi. En siis katsonut näitä Google Mapsista, vaan koska menin samoilla busseilla beachille silloin yksi päivä, niin tästä mennään ja validoidaan lippu. Tuli itse asiassa sellainen pikkujuttu tässä mieleen, että mitä jos tää ei ollutkaan oikea bussi, koska tää on siis bussi PF ja täällä on aika monessa bussissa, että ne ei ole niinku numeroita, vaan ne on just kirjainyhdistelmiä, niin että on niinku PF ja PQ ja OE ja PQEO, siis apua. No, selvinnee pian. Apua! Every dream we whispered, racing to the end zone. We'll rise above, won't back down. Kyllä niitä on! Mä otin nyt vähän riskin ja jäin tän bussin kyytiin, että tää tulee pidemmälle kuin mihin menin viimeksi. Ja seurataan näitä muita ihmisiä. Mulla on sellainen tunne, että jotkut saattaisi olla menossa samaan paikkaan, eli siis ihan semmonen joku puisto tai siis luonnonsuojelualue ja sinne on sitten joku portti. Mutta aina ehkä pääsee sitten bussilla takaisin, jos ei muuta. Vesihän on siis aivan vaaleanpunaista. Ja siellä on sitä suolaa.
Onneksi pysyttiin kyydissä, ei kai sitäkään tullut nähtyä. No nyt hyppäsin bussin kyydistä pois. Oli sellainen pieni kutina, että alettiin mennä aika pitkälle. Ja mentiin varmaan sen itse kohdan ohi. Tuossa joku semmoinen tosi ränsistyneen näköinen portti meni tuossa aikaisemmin ohi, Natura, jotain. Et sitä kautta olisi sit ehkä voinut päästä. Mutta sekin näytti kyllä jotenkin vähän hähmäseltä. Mutta eipä siinä mitään. Mennään tähän tien toiselle puolelle ja voidaan samalla lipulla vielä hypätä bussiin, joka vie meitä vähän takaisinpäin. Niin päästään sitten enemmän sinne pelipaikoille. Tuolla ihan tässä bussipysäkillä. Siellä on, näettekö, ihan mieletöntä nähdä flamingo luonnossa. Oh! Aika äkkiä tulikin bussi takaisinpäin. Hyppäsin kyytiin, tietysti saman tien. Niin. Olisi ihan tosi suuri kiusaus katsoa kyllä Google Mapsia ja vähän katsoa, että ollaanko edes oikeilla suunnilla, mutta ei voi. Se on tämän haasteen, muun muassa tämän haasteen juju. Niin nyt vaan luotetaan intuitioon. No niin, nyt jäätiin bussista pois uudemman kerran ja ilman Google Mapsia onnistuneesti nyt tähän portin luokse, mistä Valerii puhui. Jes, eli vähän erilainen puisto, mutta tää on tää Suola-altaiden puisto tosiaan. Mitähän tässä englanniksi luen, niin en mitään ymmärrä. Mutta täällä on säännöt puiston oikeaan käyttöön. Älä mene kielletyille alueille. Älä häiritse eläimiä. Älä ota kiinni, tapa tai häiritse villieläimiä. Älä vietä yötä. Että kaikennäköistä. No, mutta eiköhän mennä. Apua, jännittävää. No turning back, no second guessing. This is where we cross over. Take a leap of faith, a leap of faith into the unknown. We're not afraid. Take a leap of faith, a leap of faith. We've only got tonight. Let's run away. Nyt ollaan täällä vähän pidemmällä. Ja siis tuolla sitä suolaa on. Sitä on haihtunut sieltä merivedestä. Vaikka tämähän ei siis tosiaan ole enää se tapa, millä sitä suolaa kerätään, mutta tämä historia on edelleen täällä Havaijissa. Ja sitten kun käännymme katsomaan tähän toiselle puolelle, niin meillä on täällä ystävämme flamingot ruokailemassa. Ja nehän on tosiaan juurikin sitten niitä katkarapuja, mitä he sieltä nautiskelevat. Tää on jotain niin käsittämättömän makeeta ja upeeta se, että niin flamingoja näkee luonnossa ja todistamassa sitä, että mistä se flamingojen väri ylipäätään se tulee ja kun he ruokailee ja on ihan todella hieno hetki. Joo, kyllä nämä flamingot ovat nyt selkeästi meidän se luonnossa havaittu suolaan liittyvä merkki. Ja juurikin, että he elävät noissa suola-altaissa
mitä on aikoinaan käytetty suolan tuotannossa. Ja se, että se on näille flamingoille se viihtyisä paikka ja elinympäristö. Ja tietysti luonto, että se on luonnosta saavutettua suolaa noissa suola-altaissa, eikä mitenkään teollisesti tuotettua. Mutta joo, flamingo on nyt meidän tämä luontosuolamerkki. Sittenhän meillä oli vielä erikseen oli se meri ja sitten ruoka. Merihän nyt oleellisesti liittyy luontoon sekä myös tähän suola-altaisiin, mutta se meidän täytyy nyt keksiä sitten jollain muulla tavalla, että mitenkä se meri ja suola näkyy. Sellaisen konkreettisen kokemuksen on jo saanut siitä, että mitenkä meri näkyy niin kuin suolana, että rannalla kun on ollut ja käynyt sitten uimassa ja jossain kohtaa päivää miettinyt, että kylläpä tuntuu, että olisi jotain niin kuin hiekkaa tai sellaista möhnää tuolla korvissa, jotain sellaista pulverin tyylistä. Niin sitten kun on vähän sitä korvaa asipassun, niin siellähän on ollut sitten suolaa sormella sen jälkeen. Ihan tällainen ihmissuola-allas, jos näin voi sitten sanoa. Mut mennään jatkaa matkaa. Olisi ollut tosi kiinnostavaa mennä pidemmällekin tänne puistoon katsomaan, mutta täällä on sen verran raju auringonpaade. Ja mulla on vastuullisesti ainoastaan yksi limutölkki mukana, ei yhtään vettä, ei hattua, niin ihan pysyäkseni turvassa ja ollakseni vastuullinen, niin suunnataan nyt pois täältä puistosta ja mä oon vähän enemmän sitten takaisin tuonne keskustaan päin pikkuhiljaa. Otetaan pysäkiltä bussia. Mennään. No eihän se hyvin mennyt. Joo, tää kyllä tosiaankin aiheuttaa mielenkiintoisia käänteitä tämä Google Mapsin käyttörajoitus. Eli tuo bussi, mihin hyppäsin, mikä olisi vienyt takaisin keskustaan, niin se kääntyikin tuossa liikenneympyrässä takaisin Beachille päin. Eli tämä tarkoittaa sitä, että se olikin sitten väärä bussi. Ja mun täytyy nyt sitten kävellä takaisinpäin edelliselle pysäkille ja napata sieltä jokin toinen bussi, joka sitten toivon mukaan lähtisi oikeasti takaisin Cagliarin keskustaan. Oi. Täällä on kyllä tosi hyvin oikeasti kulkee näitä busseja verrattuna vaikka tonne Cataniaan. Näitä tulee ihan vähän välein tälleen koko ajan. Niin koitetaan tätä seuraavaa bussia. Sir, excuse me. Sir, excuse me. Sir? The bus goes to the center, right? To the center? No. Se ei siis ollut meidän oikea bussimme. Ei se mitään, hyppäsin pois, kuski vielä päästi. Ja nyt tuolta tulee seuraava. Nyt toi on meidän. Juu, eli siis se on toi Piazza Matteotti. Vissiin se oikea päämäärä. Tietysti tääkin olisi varmaan ollut ihan hyvä, jos olisi etukäteen ennen tätä haastetta vaikka opetellut, että mikä se on se rautatieaseman edustan nimi, mutta enpä osannut arvata, että tekoäly mulle tällaisen heittäisi, että eipä saakaan Google Mapsia käyttää. Mutta
nyt varmistin, että nyt ollaan oikeassa bussissa, joka menee Matteottille. Joo, nyt alkaa olla sellainen tilanne, että olisi vähän nälkä. Olisi varmasti ihan hyvä pysähtyä jonnekin syömään hieman lounasta. Ja mietin sitä jo tuossa bussissa, mutta sitten just kun olin alkamassa katsoa, että mihin sitä menisi, ettei nyt ihan sysihuonoon paikkaan sitten mene, niin olin jo avaamassa Google Mapsia, mutta sittenhän muistinkin, että ai niin, ja mä vois sitä käyttää. Eli nyt täytyy sitten vaan ihan sokkona yrittää metsästää joku paikka, mistä voisi saada lounasta. Ja haastavaksihan tän nyt tekee sitten se, että alkaa olemaan tää NS-siestan aika. Yleensä se tossa just noin 1:30 aikoihin alkaa ja kellohan on nyt siis 14:26. Toivottavasti löydetään pikaseen jotain. Joo, ei näistä mestoista kyllä oikein tiedä, että kyllä niinku ovet auki ja pöydät ulkona ja sen sellaista, mutta sitten ei näy ketään yhtään missään, mutta menut on kuitenkin ulkona. Ja sitten koska on suomalainen, niin ei kehtaa eikä uskalla mennä kysymään neuvoa tai että oletteko ehkä auki. Joo. Täällä on joku meren elävien ravintola taas. Nyt löytyi joku ruokapaikka täältä seafood-ravintoloiden keskittymästä. Thank you. Ja näillä oli vähän jotain muutakin onneksi meren elävien lisäksi. Että tälleen niin kuin meren elävien ravintoloistahan olisi helppo ollut niin kuin ottaa se niin kuin merielementti siihen suolaan liittyen. Mutta koska nyt ne merenelävät ei uppoa, niin pitääkin miettiä jotenkin vähän luovasti. Musta tuntuu, että se saattaa jäädä tähän vähän viimeiseksi. Nyt se meri, koska nyt mulla on heti seuraavaksi kirkkaana mielessä tämä ruokaelementti. Ja hyvin tälleen kirjaimellisesti, tuttuun tapaan tykkään ajatella nämä asiat kirjaimellisesti ennemmin kuin symbolisesti, niin tässä nyt keskustassa kun ollaan, niin täällä mä muistan nähneeni tuolla keskustan niin kuin mäen huipulla sellaisen vähän paremman ruokakaupan, niin sinne voisi melkeinpä mennä seuraavaksi ihmettelemään ja katsoa sitä niiden suolavalikoimaa, että millä tavalla, että miltä niin kuin näyttää kaljaarilainen suolahylly ihan niin kuin ruokakaupassa ja mitä se kertoo niin kuin suolasta paikallisessa ruoassa. Eli sinne suuntaamme sitten seuraavaksi. Yleensähän siis aina tarkistan etukäteen ravintolan Google-arvostelut, että ei tule mentyä ihan täysin huonoon, että se jäisi sitten harmittamaan. Ja nythän en tosiaan sitä voinut tehdä, koska Google Mapsia en saanut tässä käyttää, niin on ihan todella mielenkiintoista katsoa sitten jälkeenpäin näitä arvosteluja, minkälaiseen tuli nyt sitten ihan sokkona osuttua. Että pikkusen hirvittää, mutta toisaalta olen myös näiden Google-arvosteluiden vanki ja joskus toivoisin, että voisin vaan mennä katsomatta niitä. No, nyt se tulee sitten kokeiltua pakon edessä.
kaiken rehellisyyden nimissä. Avasin äsken vahingossa Google Mapsin, koska ajatukseni harhailevat, koska olin selvittämässä huomista reittiä tai ylipäätänsä, että miten pääsen huomenna matkustamaan Kalagononeen, niin avasin sitten sen Google Mapsin siinä äkkiä, mutta suljin sen kyllä heti, koska saman tien tajusin, että ai niin, voi ei, haasteen aikana en voi Google Mapsia avata. Niin. Kylläpä ramasee tälleen ruoan jälkeen ja olisipa ihana jäädä tähän nyt vaan istumaan. Joo, mutta ei se auta kun käydä kuittaamassa lasku ja lähteä kohti seuraavaa. Eihän meillä ole haastettakaan enää jäljellä kuin vajaa 2 tuntia ja kaksi suolan merkkiä vielä löytämättä. Niin, tässähän saattaa jopa tulla hoppu. Ei kannata riskeerata liikaa. Lasku on nyt maksettu ja WC:ssäkin on käyty ja keho, as known as temppeli, on myös ravittu. Sitten vaan juoksujalkaa ylämäkeen kohti sitä ruokakauppaa. Tässä tulikin nyt vastaan tämmönen, kutsuisiko tätä nyt sitten herkkukaupaksi, missä on vissiin paikallisia ruokatuotteita myynnissä. Niin ajattelin nyt testata onneani ja piipahtaa tuonne katsomaan, löytyisikö sieltä jotain viitteitä siihen mereen. Paprika vai chili, jotkut meriyrtit. Sitruunasuolaa, appelsiinisuolaa, merisuolaa, sardinialaista merisuolaa ja siinä on noiden flamingojenkin kuva. Onkohan tää sitten jotenkin kerätty sieltä, missä just käytiin. Mitäs täällä sanotaan? 100 grammaa. Okei, katsoin käännöksen tuosta tuotekortista. Ja siinä siis sanottiin, että se on niin kuin aitoa sardinialaista suolaa Sardinian suolalähteeltä. Nyt mä alkoi kiinnostaa, että mikä tää on tää suolalähde, niin tähän nyt kyllä käytämme yhden tekoälivihjeen. No niin. Mikä on Sardinian suolalähde? Eli tuossa tekoälyn vastauksessa nyt puhuttiin siis suolatasangoista, että niihin viitataan monesti suolalähteenä. Ja ei ole niin kuin varsinaista lähdettä, niin kuin kirjaimellisesti niin kuin voi olla vaikka joku niin kuin vesilähde, lähdevesilähde. Miksi sitä kutsutaan? Mutta, eli Sardinian eteläpuolella on tällaisia suolatasankoja, missä tuotetaan paikallisesti suolaa. Ne ei ole ne, missä me nähtiin niitä flamingoja, tai näin mä ainakin ymmärsin, koska ne, missä nähtiin niitä flamingoja, niin niitä ei siis käytetä enää. Mutta joo, jos nyt oikein ymmärsin, niin myös siellä elää flamingoja, mistä tuokin suola on nyt sitten tuotu ja tuotettu. Ja se tuottaminenhan tapahtuu samalla tavalla kuin aikaisemminkin on tapahtunut tälleen paikallisesti. Eli he vaihduttavat sitä merivedestä. Tietysti tässä nyt sitten herää kysymys, että miten he ylipäätänsä puhdistaa sen suolan. että onko siellä sitten kaikkien turistien pyllyhiet sitten sekoittuneena mukaan ja tuleeko niistä sitten se
erinomainen maku siihen suolaan. En tiedä, enkä ehkä haluakaan tietää. Kyllä mä nyt sanoisin, että tämä Sardiniassa paikallisesti tuotettu merisuola on nyt meidän suolamme merkki merestä, koska tämä on ihan kirjaimellisesti sitä, mitä on merivedestä haihdutettu, niin oikeastaan tämän niin kuin suorempaa merkkiä siitä meriveden ja suolan yhteydestä ei oikeastaan voi löytyä. Ja upeaahan tässä on se, että se nivoutuu tähän paikallisuuteen ja paikalliseen tuotantoon ja myös siihen niin kuin historiaan, mikä sillä paikallisella tuotannolla on tässä suolassa. Sitten jatketaan edelleen sinne ruokakauppaan. Meillä on nyt se ruokasuola-elementti vielä katsomatta. Tätähän nyt ei voi siis millään tavoin laskea siihen ruoan piikkiin. Täällä oli paljon näitä erilaisia suoloja, mutta tämähän ei ole tavallinen ruokakauppa, vaan tämä on tämmöinen herkkuruokakauppa. Ja no tietysti sekin, että täällä on niin valtava määrä näitä erilaisia suoloja myynnissä, niin se kertoo siitä, että suola on tosi merkittävä asia sardinialaisten elämässä. Mutta joo, kiinnostaa paljon kyllä nähdä, että miten ne on siellä ruokakaupassa laitettu, että onko siellä ainoastaan jenkkiläistä suolaa vai sardinialaista suolaa. Haastetta on reilu tunti vielä jäljellä, noin tuntia 10 minuuttia. Ja ollaan mielestäni aika hyvässä vaiheessa. Ollaan siis täällä keskustan alueella nytten. Ja rauhakseen kävelemässä tonne keskustan niin kun mäen päälle, missä on nähnyt, että siellä on semmonen vähän paremman tasoinen, paremmin varusteltu ruokakauppa. Paljonhan täällä Etelä-Euroopassa on tollaisia NS-minimarketteja, missä niitä usein pitää maahanmuuttajat ja he sitten myy siellä niin kuin hyvin suppeaa valikoimaa erilaisia elintarvikkeita, mitä voi nyt silleen akuutisti tarvita. Useimmiten niin kuin juomaa ja ehkä jotain saippua ja sen sellaista, mutta sellainenhan ei nyt palvele meidän tarkoituksia tällä hetkellä, vaan nimenomaan semmoinen hyvin varusteltu ruokakauppa, missä olisi niin kuin useampi vaihtoehto kuin vain yksi suolabrändi tai suolamerkki. Tarvitaan vähän kattavampi kuvaus siitä todellisesta tilanteesta. Suolaa. Tässä on suolaa. Täällä on hirveä määrä jotain mausteita. Näissä ei kyllä mun nähdäkseni ole suolaa. Voidaanko olla lähellä? Tässä toisella puolella on heti kaikkia tällaisia pullajuttuja. Hei, tää hyllyväli voisi näyttää lupaavalta. Sokeri. Karkkihylly. Täällä on mitä? Lihaliemi tai noita liemikuutioita. Meni sen kanssa grazie. Pestoa ja kastikkeita. Syölle. Suolaa. Okei, nyt ollaan jännän äärellä täällä suolahyllyllä. Tuolla alimmalla hyllyllä. Mitä sieltä oikein löytyy? Ja siis lähemmän tarkastelun perusteella, niin hyllyssä on ainoastaan tällaisia isoja säkkejä. Yksi hyllypaikka on pinkki Himalajasuola, joka tulee vissiin Himalajalta. En ole koskaan käyttänyt, en ole tutustunut, mutta sitten täällä on 1, 2, 3 erilaista
sardinialaista suolaa. Ja siinäpä se valikoimassa oikeastaan onkin. Elikkä tästä voimme päätellä, että Sardinia, kun on kuitenkin osa Italiaa, niin heille myös toi niin kuin ylpeys omasta ruokakulttuuristaan on todella suuri. Ja erityisesti nyt sitten Sardiniassa ja Cagliarissa, kun tuotetaan itse omaa suolaa, niin muuta ei sitten ruoanlaittoon käytetä. Ja se tosiaan näkyy myös täällä ruokakaupan hyllyllä, mikä ei nyt sinänsä ole yllätys, mutta silleen jotenkin jännä, että olen itse kuitenkin tottunut, että on jos jonkinmoista suolaa pienempää pakettia ruokakaupassa tarjolla, niin täällä on vaan tommosia niin kuin todella valtavia säkkejä. Eli tästä voimme päätellä, että suola Sardiniassa ruoanlaitossa edustaa sellaista vahvaa isänmaallisuutta ja juurikin tätä tulista suhdetta ja ylpeyttä siihen paikalliseen ruokakulttuuriin ja ruoan laittoon, eikä, no tää nyt on vähän mutkat suoriksi vetämistä, mutta ei ole niin kuin ikään kuin sallittua tai hyväksyttävää käyttää ruoanlaittoon muuta suolaa kuin sitä, mikä on siellä paikallisesti tuotettu. Näinhän meillä on nyt sitten 3. ja viimeinen suolan merkki kerättynä tai lukittuna, havaittuna, miten se nyt haluaa sitten itse kukin muotoilla. Ja se oli nyt ihan kirjaimellisesti suola, mutta siitä oli kyllä hyvin vahva yhteys tähän ruokaan ja ruoanlaittoon ja pystyttiin päättelemään sitä niin kuin suolan merkitystä siihen paikalliseen ruoanlaittoon tuon ruokakaupan valikoiman perusteella. Haasteaikaa, suoritusaikaahan jäi noin tunti meillä jäljelle käyttämättä. Ihan kiva, ettei mennyt sinne ihan viime sekunneille, niin kuin tuntuu, että noin pari aiempaa haastetta on mennyt, että saanut kyllä oikeasti stressata ja vähän hikoilla sinne loppupuolelle mentäessä. Pelkästään, että loppuuko aika ja ehtikö haasteen suorittamaan, niin tää todellakin on ihan virkistävää, että nyt saatiin tää ihan ajoissa tää haaste päätökseen. Mutta toki vaikka niin kun haaste oli tässä, niin sittenhän vielä oli tämä suolan tarinan kokoaminen, mikä kuuluu tähän haasteeseen. Google Mapsia en käyttänyt kertaakaan, se yhden vahinkokerran mä avasin sen, mutta suljin saman tien ja sehän ei liittynyt haasteeseen millään tavalla. 3 tekoälyvihjettä oli käytettävissä, enkä käyttänyt niistä kuin 1. Eli 1/3 käytetty, 2 jäi käyttämättä. Tietysti tässä kohtaa haastetta tai kautta tämä pistää mietityttämään, että mitä niin kuin tulee ihmisen ja tekoälyn väliseen rooliin, yhteistoimintaan ja miten ihminen hyödyntää tekoälyä, niin olen ainakin itseni ihan tyytyväinen siinä, että se mun ensimmäinen niin kuin intuitiivinen reaktio ei ole aina kysyä sieltä tekoälyltä ihan ensimmäisenä, vaan ainoastaan silloin, kun mä kaipaan sitä tekoälyä täydentämään mulle jotain tietoa tai tavallaan opastamaan mua hieman oikeaan suuntaan, jos mä en ole ihan varma siitä vaihtoehdosta. Mutta se, että mulla on sen verran sellaista itseohjautuvuutta, ehkä tietyllä tavalla myös seikkailun nälkää ja halua myös niin kuin tehdä itse. Ja toivoisin, että ihmiset käyttäisivät tekoälyä enemmän tällä tavoin, että heille se niin kuin tekoäly ei olisi se tavallaan johdattava entiteetti, vaan enemmänkin juuri sellainen niin kuin kumppani. Ja kaikkihan me ollaan täällä oppimassa sitä tekoälyn käyttöä vielä, ja sehän on aika alkumetreissä ja alkutekijöissään toisaalta vasta, että se tekoälyn käyttö ja käyttötarkoitukset voi muuttua hyvin radikaalistikin seuraavien 10 vuosien aikana. Et sellaistahan ei ole pelättävissä, että tekoäly yhtäkkiä kehittäisi sellaiset niin kuin superihmismäiset aivot yhdessä yössä, vaikka sellaista niin kuin pelätään kovasti. Ja muun muassa niin kuin elokuvateollisuus ja mediahan onnistuu luomaan tällaisia uhkakuvia ja paisuttelemaan. Ja sitten aina kun tulee tällaisia tietynlaisia virstanpylväitä tekoälyn kehittämisessä,
niin silloinhan niistä uutisoidaan ja isosti, jolloin juurikin media saa silloin vaikuttamaan sen tekoälykehityksen siltä, että tulisi ihan valtavia harppauksia näin kun suurin piirtein yhdessä yössä, vaikka todellisuudessa niitä, mitä nyt ollaan kanssa sitten kehitetty, niin niiden eteen on työskennelty vuosia, ellei niin kuin kymmeniä vuosia, mutta se vaan vaikuttaa siltä, että olisi kehitetty hirveätä vauhtia. Päivän haaste on nyt suoritettu ja nämä 3 merkkiä tästä suolasta on nyt löydetty. Ja kyllä niin kuin alussa, heti kun tuli tämä haaste, tekoäly antoi tämän haasteen, niin hetken mietti kyllä sitä, että miksi tämä nyt keskittyy suolaan, että onpa erikoista. Mutta sitten tosiaan kun alkoi miettiä sitä, että okei, täällä on ollut tosi isona se suolan tuotanto ja täällä on aika pitkä historia myös sille suolan tuotannolle ihan niin kuin koko Italian laajuisella tasolla ja varmasti niin kuin pidemmälläkin. Pakko myöntää, että en suoranaisesti muista, että onko lähimmässä ruokakaupassa ollut suolahyllyllä Sardinian suolaa tarjolla valikoimassa, mutta täytyypä ensi kerran katsoa, kun menen käymään vaikka lähimmässä City Marketissa tai S-Marketissa tai Prismassa tai Alepassa tai Lidlissä. Meillä näitä ruokakauppoja riittää. Siinäpä sitten seuraava haaste, kun palaa koti-Suomeen, että mistä voisi löytää tätä sardinialaista suolaa. Haasteen lopputehtävänähän oli nyt sitten tehdä tämä suolan tarina näiden löydösten perusteella. Ja sanoisin, että tämä vähän niin kuin kirjoitti itse itsensä tämän tarinan valmiiksi tai tavallaan ehkä vahvisti ja toistaa sitä tarinaa, mikä jo niin kuin elää niin vahvana ja juurikin mikä juontaa juurensa sieltä historiasta. Eli nämä suolaplantaasit, jotka on tuolla Cagliarin niin kuin Puerto Beachin tuntumassa, missä nämä flamingot syö ravinnokseen näitä katkarapuja, joista se flamingojen väri myös tulee näistä katkarapujen karotenoideista, niin nämä suola-altaat mahdollistaa nämä optimaaliset, mukavat elinolosuhteet niin näille katkarapuille sekä sitten myös näille flamingoille. Ja näistä samoista altaista, ainakin silloin aikoinaan, niin on sitten tuotettu tämä suola, joka on sitten palvellut hyvin pitkälti niin kuin koko Italiaa ja varmastikin laajemminkin Etelä-Eurooppaa. Ja erityisesti kun yhdistetään tämä nyt sitten tähän faktaan, mikä meillä aiemmassa haasteessa, myös Catanian haasteessa, kävi aika vahvasti ilmi. Tämä on tämä suhde, italialaisten suhde ruoanlaittoon ja paikalliseen ruokakulttuuriin, niin juurikin tämä sardinialainen, kaljarilainen suola, niin sen käyttäminen siihen omaan paikalliseen ruokakulttuurin niin kuin edistämiseen, ruokalajien laittamiseen, että se on ehdottoman tärkeää, että ollaan ylpeitä niistä omista juurista, omasta historiasta ja omasta kulttuurista. Ja mielestäni ollaan hyvin pitkälti siinä ytimessä, mitä tulee vaikka juurikin niin kuin italialaiseen ja sardinialaiseen kulttuuriin. Tänään on ollut hieno päivä. En ollut ihan niin nuutunut päivän säästä kuin ehkä Palermossa tai Cataniassa. Niin kuin päivän alussa kerroin, että toi tuuli, mikä täällä Cagliarissa käy, niin se helpottaa aika paljon sitä kuumuuden tuskaa, eikä ole yhtään niin hiostava olla sitten päivän mittaa. Mutta totta kai esimerkiksi kun katsoo noita aiempiakin jaksoja, niin aamulla kun on otettu haaste vastaan, niin on vielä ihan silleen pirtsakan ja skarpin näköinen ja näin. Ja sitten tälleen kun reflektoidaan sitä haastetta päivän lopuksi haasteen päätteeksi, niin näyttää aika räjähtäneeltä ja siltä, että on kyllä saatu aurinkoa päivän aikana ja liikuttu vähän siellä sun täällä ja tuolla, että on sellainen kiva, terve, pieni kiilto pinnassa. Tämän päivän haastehan keskittyi ihan hirveästi taas tietysti Italialla tai erityisesti sardinialaiseen kulttuuriin, eikä ehkä niinkään tullut tehtyä sellaista
itse tutkiskelua, mitä niin kuin noissa aiemmissa haasteissa on aavistuksen saattanut enemmän tarvita tehdä. Että nyt jos sitten tästä haasteesta jotain itse reflektiota, niin jotenkin kun on korostunut niin vahvasti ylipäätänsä nyt Sisiliassa ja Sardiniassa se niin kuin vahva rakkaus ja intohimo siihen omaan kulttuuriin ja kulttuurilliseen perintöön ja niihin juuriin ja oikein tällaista isänmaallisuutta. Kun en itse koe koskaan, joo, totta kai olen suomalainen, olen syntynyt Suomessa, olen lähes koko elämäni aina asunut Suomessa, mutta jostain syystä mulla on ollut aina vähän sellainen niin sanottu kaukokaipuu, että mä en ole ihan varma, että missä se mun paikka loppujen lopuksi sitten maailmassa on ja missä niin kuin se mun kotini sitten loppujen lopuksi olisi, mikä olisi se maa tai mikä olisi se kaupunki tai mikä olisi se kulttuuri. Että on joitain paikkoja, joissa koen oloni hyvin kotoisaksi. Esimerkiksi Portugali on sellainen, mistä olen monesti sanonut, että siellä minun niin kuin, sydämeni on ja asuu, mutta siinäkin kulttuurissa on tiettyjä asioita, jotka taas sitten tähän mun vahvaan suomalaisuuteeni eivät istu niin hyvin ja ne riitelevät niin vahvasti sitä vastaan, niin kun italialaisilla on tämä niiden oma vahva niin kun kulttuurisuhde, sidonnaisuus siihen omaan kulttuuriin, että minkä takia itsellä on jotenkin niin vaikeaa, ja on kuullut, että tämä on toisinaan myös muillakin suomalaisilla, mutta erityisesti minkä takia minulla on niin hirveän vaikeaa ikään kuin, avosylin tälleen vahvasti syleillä, englanniksi puhutaan embrace-termistä, että miksi tämä niin kuin suomalaisuuden korostaminen ja sen syleileminen ja niin kuin sen rakastaminen 110% on jotenkin niin hankalaa ja haastavaa ja minkä takia se tuntuu niin vieraalta, ehkä mahdollisesti jopa epämukavalta, että mä meen ja huutelen tuolla maailmalla, että hei, että mä oon suomalainen samalla tavalla niin kuin nämä italialaiset tekee. Ja kun sitä suomalaista kulttuuria siinä ei ole samalla tavalla yhtä vahvoja asioita kuin esimerkiksi mitkä liitetään italialaiseen kulttuuriin ja oikein tällaisia kliseitä. Että onhan niitä, mutta ne ei ole ihan yhtä vahvoja kuin mitä tulee sitten vaikka italialaiseen, ranskalaiseen, japanilaiseen kulttuuriin. Tämän tyylisiä, että olisiko siinä yksi semmoinen itsensä haastamisen paikka ihan todella syventyä pohtimaan sitä omaa suomalaisuutta ja minkä takia se tuntuu niin hankalalta ja vaikealta ja ristiriitaiselta. Ja voisinko mahdollisesti löytää sen oman paikkani siellä niin kuin Suomessa ja suomalaisuuden parissa, että ei olisi aina sellaista valtavaa kaukokaipuuta, vai onko sille kaukokaipuulle koskaan edes tehtävissä mitään? Onko se koskaan parannettavissa vai tuleeko se aina ja ikuisesti olemaan mulla semmoinen vaiva, josta kärsin? Jos teillä on muilla tällaisia samanlaisia ajatuksia, että teistä tuntuu, että se teidän varsinainen koti ei oikein ole välttämättä missään. Ja nyt kun puhun kodista, että se ei ole missään, niin tarkoitan nyt tällaista paikkaa, jossa todella koette 110% niin kuin olonne mukavaksi ja että täällä teidän kuuluu olla ja täältä teidän ei koskaan kuulukaan lähteä ja tänne teidän kuuluu aina palata, jos lähdette jonnekin. Itsellä on hyvin ristiriitaiset ajatukset tästä aiheesta, enkä ole niin sanotusti löytänyt itseäni vielä tämän aiheen tiimoilla. Kyllä nämä aika syvällisiä ajatuksia sitten on loppujen lopuksi. Ja ei se turhaan ole kliseinen sanonta, että matkailu avartaa. Yleisimmin sillä varmasti tarkoitetaan sitä, että
opitaan uusia asioita, nähdään uusia asioita, miten muut ihmiset elää elämäänsä, mutta tälleen paljon matkustaneena, niin jotenkin tämä matkailu avartaa sanonta, niin se on alkanut saamaan itsellä vähän uudenlaista merkitystä, että mitä enemmän mä näen ja koen ja saan sitä perspektiiviä, niin se ehkä avartaakin sitä niin kuin omaa paikkaa siellä maailmassa ja auttaa paremmin löytämään sitä omaa suuntaa ja pohtimaan, että miten se oma paikka sieltä löytyy ja mikä on sitten oikeasti merkityksellistä ja tärkeää omassa elämässä, omassa kulttuurissa, mikä palvelee itseä parhaiten, mikä palvelee itseä huonoiten, mitkä on ne avaimet onneen niin sanotusti, koska sitä onneahan me kaikki loppujen lopuksi tavoittelemme elämässä. Seuraavaksi suuntaamme eteenpäin Sardiniassa, tarkemmin Cala Gononeen. Ja Cala Gononehan sijaitsee tuolla Sardinian itärannikolla. Se on hyvin semmoinen pieni kylä, jos sitä siksi edes voi kutsua, tai sellainen satamakyläalue, kalastajakyläalue, missä on enemmänkin vaan tällaisia niin kuin lomahotelleja, ja sieltä sitten pääsee veneilemään ja luonnossa liikkumaan ja ihastelemaan upeita maisemia ja rantoja. Erittäin mielenkiinnolla odotan, että minkälainen haaste siellä voi oikeasti tulla, koska en nyt ainakaan suoralta kädeltä niin kuin tunnista, että siellä olisi jotain yhtä tällaista niin kuin omaleimaista kuin vaikka Cagliarissa tämä suola tai Cataniassa tuli. Vähän ehkä jopa hermostuttaa, mutta täytyy avoimin mielin edelleen olla liikenteessä ja lähteä liikkeelle. Ei voi lopettaa kesken kaiken hommaa tai jättää leikkiä kesken, niin se sanonta meni. Pysykää mukana, olkaa mun tukena ja apuna. Katsotaan mitä tästä tulee, vitsi. Kyllä mulla tällä hetkellä on usko itseeni ja siihen, että selviän myös seuraavastakin haasteesta.